tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me testataan ihan randomilla vaan jotakin pelejä, mitä mä löydän, ja arvostellaan ne, ja katsotaan, että löytyykö jotain uutta, mitä vois laittaa omaan vakkaripelilistaan. Jos sua muuten itse kiinnostaa pelailla, niin Casino Clubin verkkosivuilta löydät parhaat nettikasinot parhailla bonareilla. Löytyy isolla ja ilmaiskierroksia ilman kierrätystä, pelirahabonuksia ja kaikkea muuta jännää. Eli jos haluat löytää jonkun hyvän ja turvallisen pelittelymestan, niin käy tsekkaamassa casinoclubi.org. Ja muista, jos pelaat, pelaa vastuullisesti. Joo, eli siis nyt tänään testaillaan siis aika lailla, no koitetaan testaa mahdollisimman paljon uusia, mutta testaillaan vähän randomisti pelejä ja katsotaan, että mikä niistä on paras. Mikä? Juu, ei ehkä tuommoista kyllä ikinä lähdetä testaamaan, mutta otetaan tähän tää superi. Tää on joku uusi Haksavi ja mun lemppari, niin kuin varmaan kaikki tietää. Niin kuitenkin, niin. Joo, en mä tiedä, mä nyt vaan jäppään jotain. Kertokaa te, että mitkä on teidän lempipelejä tai mitkä tyyppiset. Mä nyt koitan vaan testaa semmosia, mitä mä en ehkä ite testannut ja koitan arvostella ne. Ja sitten myös semmosia, mitä oon testannut. Mutta niin, mä koitan nyt antaa mun oman mielipiteen peleille. Tuossa noin. Se tulee, jos tulee osuma. Okei. On vielä spinni aikaa saada Maxwin. Selkeä. Eli testataan nyt tää normi. Onko tää nyt millainen tää normibonus? Mutta tällä hetkellä ei kyllä kovin ihmeelliseltä vaikuta, jos me niinku rehellisiä ollaan. Mut ei sitä tiedä, voi yllättää. Pitääkö tohon niinku osua, niin saa jonkun mini 50x. Hui. No ei tuonne. Jo 10 euroa. Sekin on rahaa. Eli tässä normissa tulee vissiin randomilla nää 25x. Vittu kun antaisi jotakin premiikkaa. Eli nyt jos osuu tohon miniin, niin se antaa 5 euroa. Mitä vittua, löysitkö sä 5 euroa? Kovin hurja oo. Mutta jotain sekin. Mä en nyt tiedä. Ihan hyvä idea. Mä annan tälle 8+. No niin, nyt on Spinman. Spinman on kyllä oikeesti tällä hetkellä yksi omista henkilökohtaisista lemppareista. Oon pelannut ennenkin, mutta haluaisin sen ottaa tähän näin. Koska, niin. Alko haisee, voi vittu. Siellä menee vaan pelkät jätkät. Alko vähän haisemaan tämä peli. Tuli haju. Ja voin nyt heittää lopullisen arvion tälle pelille. Joo, en mä tiedä mitä mä sekoilen. Eikö tossa mukaan meidän linja? Tässä on kyllä vähän oudot linjat tässä pelissä. Se mulla on pakko myöntää. Ja tän videon ideana on myös se, että otetaan minimissään tuplat ulos. Eli tuplat tai ei mitään. Hei, siellä menee joku pääty. Eipä tuo nyt hirveemmin lohduta. 5 euroa, kelpaa sekin. On sekin rahaa, ei oo sentään nollat. Anna Maxwin. Hui. Tää on antanut nyt 3 näitä, vaikka kuinka 50x. Hyi. 50x. Hyi. 9 euroa. Niin. Otetaan yksi featuri. Oli huono idis. Testataanpa isommalla padilla toi normi. Mutta tää on semmonen peli, että tää harvoin jättää kyllä kylmäksi. Silleen niinku ihan kylmäksi. Niinku tiedätkö silleen, että se jättää sut niinku aivan siis. Se niinku kutsuu sut paikalle, mut se ei sitten ite tuu paikalle. Tajutteko? Tossa ei ollut kyllä nyt vittu mitään järki. Kylläpä se nyt sitä skätteriä heittää.
Siinä kävi vähän huonommin. Mutta kyllä tää peli on silti 9-, koska on tää ennen napsunut mulle. Nyt mennään testaa jotain, mitä mä en oo ennen testannut. Joo, nyt on tämmönen Alien Invaders. Otetaan tämmönen. Ei oo mitään hajua. Mut superi alkaa 50 kertoimesta, niin nyt mua kiinnostaa, vittu, että on äänet kovalla. Niin nyt mulla kiinnostaa, että miten tää niinku sit niinku toimii. Okei. Yhden free spinnin sain. Joo. Siis miten Täh? Miten tässä niinkun voittaa? Nyt on ainakin saatanasti wildia. Siis mitä vittua? Siellä on ihan vitusti jätkää. Häh? Miten tämä peli toimii? Peli. Miten toimit? Mä en tajunnut miten vittu tää toimii. Mä annan tälle 4, mä en hyi. Joo, mennään suoraan seuraava. Nyt olisi tämmönen niinku Bounty County. Saako tähän edes ostaa? Saa. Ostetaan superbonus 30 sentipetillä. Ei oo mitään hajua. En oo koskaan... Voita lisää kertoimia. Voita lisää kierroksia ja kertoimia. No mä haluan tää. Niin... How is this work? Miten peli toimit? Okei, mä saatiin 4 € jostain hyvästä. Mistä mä näen? Tossa on vissi spinit, joo. Guns. Aseita. Anna aseita. Okei, sinne kuoli joku. Okei. Eli näitten... Siis ideana on siis tappaa näitä. Eikö? No. Ei tuo nyt niin mahtava osuma ollut, mutta jotain sekin. Tää on vähän hämmentävä peli kanssa. Nyt mä oon kyllä ottanut ihan vitun hämmentäviä pelejä. Okei, aseita. Tapaan nyt joku. No hyvä, damagea vaan lisää. Oi oi. Tapaa se vielä. No sen tappo. Joo, en tykännyt. Mä en saanut mitään selvää. Mä en ymmärtänyt. Sori, jos tää on sun lempparipeli, mut... 2. Ehkä 3. Jotain sinne päin. Jos mä nyt löytäisin jonkun bangerin pelin, mitä mä en oo kokeillut itse, niin se olisi ihan kiva. Nyt testataan Outlaws Inc. Tätä mä oon saattanut ehkä ennen kokeilla ja pelata, mutta ei oo mitään muistikuvaa, tykkäsinkö vai en. Joten nyt me testataan tää ihan kunnolla. Mä tekis mieli ostaa tää, mutta mä en tiedä kuinka iso riski se on. Mutta otetaan tää keskimmäinen ja katsotaan miten käy. Kyllä mulla on luottoa tuohon keskimmäiseenkin. Okei, eikö niin näitä piti saada? Joo. Okei. 6,40 €. Eikö Jaana piti saada vasta lopussa? No lisää tähtiä.
Kait. Kerrointa. No, eikö tää nyt käytännön superi, jos me saadaan lisää tähtiä vaan tonne? 20x. 5x. Nyt tarvittais lisää tähtiä. Lisää tähtiä. Ei vissiin tullut. Joo. No ei kyllä ollut kovin hyvä peli. 5. Ehkä 4 jopa. Nyt tarvitaan jotain pelastavaa. En oo ikinä testannut, mutta Tombstone No Mercy olisi testissä. Siis mikä niinku... Onks tää niinku chanssi saada tää superi? Tässä on isompi chanssi. Periaatteessa testataan ihan läpäällä, jos saatais. Mä en tiedä mistä sen tietää, että saako superi. Ei vissi saatu. Joku voi... No itse asiassa mä voin katsoa sitä jälkeen. Mulla ei mitään hajua, miten tää toimii. Ok. Okei, eli tähän pitää saada vaan nuita. En tiedä, huonosti kävi. Nyt mennään seuraavaan. Mä annan tälle 0. Nyt arvostellaan Big Bamboo. Tästä mä oon saanut ihan hyvän osumankin. Ja me otetaan tähän... Kehtääkö tähän heittää All-in mysteeripyöräytyksi? Tähän näin. Sitten jätetään All-in johonkin. No vittu. Mä sanoin, että mä otetaan Gamble. Mä otetaan Gamble. Jos oli tuplatta ei mitään, niin nyt lähtee. Pysähy! Pysähy! Ei vittu. Perse! Joo, no, tää voi vaikka vittu. En tiedä, voi helvetti. Nyt olisi tässä se Bandit Megaveissi. All in siihen. Toivotan parasta eläintä pahinta tavoille. Mahdollisesti viimeinen. No okei, hyvä. Kait. Joo, tästä atomi tälleen näin. Sen mä tiedän tästä, että tässä piti jo... Vittu, että on äänet kovalla. Ja tässä piti tuolla ampua, niin tulee dynamiitta, jos on kerrointa, mutta... Sais ampua enemmän. Voiko tää ampua kesken spinnin? Mua ei muuten voi voittaa Kringe Battlessa, tulkaa koittaa. Ei voi, se ei oo mahdollista. Se ei oo mahdollista voittaa mua Kringe Battlessa. Mä oon niin hyvä siinä. Hei! Hei. Vielä lisää. Tämähän on hyvä. 60, 60. Voi olla pelastava. Tää voi olla pelastava peli. Voiko tää ampua kesken spiniin? Hei, ei huono. Profiittia. Ja pelastus. Ja pelastus. Päästään arvostelemaan vielä lisää pelejä. Ja mahdollisesti saman profiittia. Arvosanaksi. Kyllä mä annan tälle 8. Ihan mielenkiintoinen peli. Mennään seuraavaan. Rotteniin tuli vähän haju. Tietenkin tosta tommonen ja näin. Ja nyt toivotaan parasta ja pelätään pahinta. Ja katsotaan, että onko tää peli hyvä. Mä oon pari kertaa tätä testannut joskus. Mutta en muista, että oliko tää nyt kuinka hyvä peli. Mutta nyt tuli jotenkin semmonen kutin, että tähän pelin pitää koskea. Tähän pitää vaan koskettaa. Kosketella. Näin, koskettaa. Ei vittu, tää näyttää huonolta. Nyt on niinku tilanne vitun paha. Ei jos ehkä pitänyt mennä koskettaa. Ei ois pitänyt koskettaa, siis eikö mä sanonut yhtäkään vitun... 0/5, haista vittu. Nyt me haetaan nousut. Nyt tarvitaan semmonen peli, joka nostattaa kuule meidät ainakin 100 €. Helpostikin yli. Naps, naps ja siihenkin naps. Eikö tuohon naps? Vittu, vittu, vittu. Nyt mua alkaa ärsyttää. Kellokin on
3 yöllä. Satana mä sano. Oho. No vittu, jes. Pitää kuulla lisää tota ääntä täälläkin päässä. Sori. Joo, no tällä kertaa kävi sitten näin. Mä en sano arvosanoja vittu. Kyllä tää on 8 peli, mutta... Niin. Kiitti kun katsot videon, jos sua kiinnostaa, niin käy tsekkaamassa kasinoklubi.org. Sieltä löytyy tän hetken parhaimmat nettikasinot parhailla bonareilla, muistakaa tekin pelata vastuullisesti.